Hola, nyt opiskellaan futuri. Esimerkiksi ¿Cómo será el mundo dentro de 50 años? Millainen maailma on 50 vuoden päästä? Vamos a ver. Futuri on helppo muodostaa espanjaksi. Otatte infinitiivin eli perusmuodon. Ette koske siihen. Se on ihan sama, onko se joku, mikä on presens, siis epäsäännöllinen tai kenkäverbi tai mitä vaan. Infinitiivi, perusmuoto, älkää koskeko siihen. Lisätkää sinne perään suoraan as, a, emos, eis, an. Eli hablar, hablaré, hablarás, hablará, hablaremos, hablaréis, hablará. Tämä on futuri. Sitä käytetään tulevaisuudessa puhuttaessa. Viajaremos al norte en diciembre. Voi käyttää myös tavallista presenssiä. Me matkustetaan pohjoiseen joulukuussa. Viajamos al norte en diciembre. Se on ihan okei. Voi käyttää myös sitä ir-a ja infinitiivi. Vamos a viajar al norte en diciembre. Mutta tämä on se varsinainen futuri. Kirjakielessä tosi yleinen. Käytetään myös puhekielessä. Tulevaisuudesta puhuttaessa. Sen lisäksi tätä käytetään silloin, kun ilmaistaan niin kuin oletusta tai otaksumista. Se puhuja epäröi. Se ilmaisee niin kuin sen näkökantaa siihen. Että jos joku kysyy, että kuinka vanha Maria on, ja sitten mä sanon, että no varmaan joku 20. Mitäs kello on? Lienee 2:30, lienee varmaan, kenties. Niin silloin käytetään futuria, vaikkei se niinku viittaakaan siihen tulevaisuuteen. Se nimi on futuro de probabilidad espanjaksi. Maria tendrá 20 años. Será las 2:30. Joku kysyy, ¿qué hora es? Ja sitten mä sanon, no se será las 12. Lienee 12 esimerkiksi. Yksi juttu. Tätä ei voi käyttää jos-lauseessa. Eli viajaré a España pronto si tengo dinero. Jos mulla on rahaa. Niin siinä jos-lauseessa ei voi käyttää tätä. Hyvä. Tämä on säännöllinen ja helppo muoto, mutta on muutama epäsäännöllinen futuri. Opettele nämä hyvin, koska nämä on sitten samat, kun opetellaan konditionaalia. Nämä on vartalat. Eli nämä seuraavat verbit, niin ei otetakaan infinitiiviä, vaan niistä otetaan tuommoinen hieman muuntunut vartalo, eli hacer, niin se on ar, salir, saldr, querer, quer ja niin poispäin. Nämä opettelee ulkoa. Päätteet on samat, as, a, emos, eis, an. Eli are, aras, saldre, saldras, kerre, kerras ja niin poispäin. Hyvä. No sitten on vielä olemassa yhdistetty futuri, tai sitten voidaan sanoa futurin perfektiksi sitä. Siinä on se haver apuverbi ja partisiippi. Ja tämä kääntyy siis, että olen mennyt, olet tullut, hän on syönyt ja niin poispäin. Ja tätä käytetään silloin, kun ilmaistaan jotain asiaa, joka on tapahtunut tulevaisuudessa. Eli nyt se aververbihan taipuisi avre, avras, avra, avremos, avreis, avraan. Ja sitten tulee se partisiippi, se iito, aato, pääte, tai sitten oli niitä epäsäännöllisiä. He comido, olen syönyt, hemos hablado. Se on tämä muoto, on se partisiippi. Mutta nyt se on toi aververbi futurissa. Eli ilmaisee tulevaisuudessa tapahtunutta asiaa, mitä se tarkoittaa. Esimerkiksi mañana a esta hora ellos ya habrá vuelto. Huomenna tähän aikaan he ovat jo palanneet. Suomeksi he ovat palanneet on ihan sama. Sanonko että he ovat jo tänä aamuna palanneet, he ovat palanneet muutama tunti sitten. Tai sitten mä sanoin, että viikon päästä tähän aikaan he ovat jo palanneet. Suomeksi on sama asia, se ovat palanneet. Mutta Espanjassa, kun se viittaa tulevaisuuteen, se on tulevaisuudessa tapahtunut asia, niin sitten sen pitää olla tämä yhdistetty futuri. Cuando tú llegues a casa, ya me habré ido. Kun sä tuut kotiin, niin mä oon sit jo lähtenyt. Tämä ilmaisee myös sitä otaksumista, se futuro de probabilidad, se puhujan epävarmuus. Mä voisin vaikka sanoa, no se donde está Pedro. Creo que habrá salido de compras. En mä tiedä, missä Pedro on. Varmaan on lähtenyt ostoksille esimerkiksi. No sitten, te tokati, sun vuoro. Pysäytä video. Tämä ensimmäisen täytät futurilla ja noi toisen osan sieltä alhaalta täytät yhdistetyllä futurilla. Vamos a ver.
Perfecto, vamos a ver. Ensin futurilla. En el futuro habrá menos guerras en el mundo. Siinä on se epäsäännöllinen vartalo siellä. Tulevaisuudessa on vähemmän sotia maailmassa. En el futuro más gente será vegetariana. Enemmän ihmisiä on kasvissyöjiä. La gente pasará más tiempo al aire libre. Ihmiset viettää enemmän aikaa ulkoilmassa. Y en el futuro no tendremos que aprender a conducir porque los coches funcionarán solos. Meidän ei tarvitse opetella ajamaan, kun autot toimivat itsestään. Toi tener oli yksi niistä epäsäännöllisistä tendremos. No, yhdistetty futuri. En el futuro los astronautas habrán hecho viajes espaciales a Marte. Tulevaisuudessa astronautit ovat tehneet matkoja Marsiin, avaruusmatkoja. Los gobiernos habrán eliminado las fronteras nacionales. Hallitukset ovat poistaneet kansallisvaltioiden rajat. No nyt meni vähän utopian puolelle, mutta tämä on mun toiveajattelua. En el futuro los científicos habrán descubierto medicamentos contra el cáncer. Tämä voisikin olla totta. Tulevaisuudessa tutkijat ovat löytäneet lääkkeet syöpää vastaan. Perfecto. Venga. Gracias. Adiós.